Miten käy alueesi sairaalan? Työryhmän ehdotus tulevaisuuden sairaala- ja päivystysverkosta Suomessa on nostattanut poliittisia intohimoja. Verkkoutisten asiakysymyshaastattelussa julkisuusmyllyn keskiössä ollut työryhmän puheenjohtaja Petri Virolainen. Petri Virolainen johdit työryhmää, joka julkaisi noin viikko sitten selvityksensä Suomen nykyisen sairaala- ja päivystysverkon tiivistämiseksi. Julkisuudessa tämä selvitystyö on herättänyt aikamoista keskustelua, kritiikkiä ja tunteita. Mikä näissä reaktioissa on yllättänyt itseäsi eniten? No ei tämä varsinaisesti ihan hirveän suuri yllätys ole. Mä olen jopa tietyllä määrin tyytyväinen siinä, että siitä, että se työryhmän työ on saanut, saanut tuota noin niin huomiota, koska se osoittaa, että miten tärkeästä asiasta on kysymys ja on hyvä, että siinä, siitä lähdetään keskustelemaan. Ehkä sellainen haettu vastakkainasettelu on jossain määrin ollut sellainen asia, mistä oikein pidä, että tässä on kuitenkin tarkoitus hakea hyvää ratkaisua, joka olisi meidän kaikille suomalaisille palveluntarvitsijalle positiivinen asia, eikä suinkaan lähteä siitä, että me halutaan nyt ehdottomasti niin kuin heikentää palveluita. Siitä ei ole kysymys, vaan turvataan laadukkaat palvelut myös tulevaisuudessa. Öö, voisitko avata vielä vähän, että mikä tässä vastakkainasettelussa on erityisesti harmittanut, minkä tyyppiset asiat? No, no tässä, on, t t tässä niin kuin tietyllä tavalla kiinnitetään hirveän paljon huomiota siihen, että jostakin palvelu Palvelu siirtyy kauemmaksi ja tämä on ihan totta ja sehän on toki ikävä asia, mutta meidän terveydenhuoltojärjestelmä perustuu siihen, että meillä on palvelu portaittaisesti ja meillä on hyvin paljon palveluita tällä hetkellä, jota saa kovin harvasta paikasta. Meillä on jopa päivystyspalveluita, joita saa Suomesta vain yhdestä paikasta ja sitten meillä on semmoisia palveluita, joita saa viidestä paikasta ja semmoisia, joista saa kymmenestä. Tämä tämmöinen näin niin kuin palvelun portaittaisuus on meidän järjestelmässä jo tällä hetkellä hyvin pitkällä ja nyt sitä olisi tarkoitus palveluiden turvaamiseksi, niin, niin viedä osittain eteenpäin niissä asioissa, joissa meidän palvelurakenne ei vastaa meidän väestön tarpeita tällä hetkellä eikä etenkään tulevaisuudessa. Näetkö, että tässä on julkisuudessa ollut paljon tämmöisiä aluepoliittisia intohimoja, jotka ovat kenties vieneet, vieneet perusteluita täältä, että kyse on terveyspalveluista ja pitäisi mennä terveys edellä? Varmasti tähän liittyy hirveän paljon aluepoliittisia intohimoja myöskin, ja se on ihan hyvä, että niistä puhutaan ja ymmärretään, mitä se tarkoittaa. Meillähän on, on mahdollisuus jakaa meidän palveluita hyvin monella tavalla, mutta monta kertaa on, on, on väestölle eduksi, että palvelut ovat laadukkaat. Ja hyvät sen sijaan, että ne on lähellä. Ja joskus kannattaa hakea sitä apua vähän kauempaa. Ja tästä on kysymys. Sitten meillä on taas vastaavasti sellaisia palveluita, joita meidän tarvitsisi lähellä parantaa. Ja se olisi yksi osa tätä uudistusta, että nimenomaan väestön palveluihin pystyttäisiin resurssoimaan sitä puolta paremmin niillä alueilla, missä se on se pääasiallinen palvelun tarve tulevina vuosina. Otetaan tähän väliin kertauksena tämä teidän työryhmän esitys, joka on herättänyt keskustelua. Eli tulevaisuudessa Suomessa olisi viisi yliopistosairaalaa, viidestä kahdeksaan tällaista keskussairaalaa, joissa olisi laaja ympärivuorokautinen päivystys. Ja sitten lopuilla hyvinvointialueilla, jos ei olisi jompaa kumpaa näistä sairaaloista, niin toimisi tällainen niin sanottu akuuttisairaala, jossa ei olisi sitten ympärivuotista tehohoitoa, synnytyksiä tai... tai tota, ö, Leikkaussali Leikkaussa juuri näin. Ja, jo, Joo. Jo. Ja näissä tietysti niin, niin tämä synnytykset on se hyvin keskeinen asia. Sitä varten, että tietysti synnytyspalvelut, ei ole järkevää sijoittaa niitä kovin kauaksi. Siellä, siinä tietysti niin matka on merkittävä asia. Mutta toisaalta meidän pitäisi siinäkin varmistaa se laatu ja se, että se meidän osaava henkilöstö riittää joka paikkaan. Ja, ja ja sitten täytyy muistaa, että niissä akuuttisairaaloissa on nimenomaan tarkoitus, että siellä olisi ympärivuorokautinen monierikoisalainen osaaminen, mutta todellakin se leikkaussalin palvelu kello 22 olisi sellainen, joka nähdäksemme voitaisiin, josta voitaisiin luopua niin, että siitä ei ole, ole kokonaisturvallisuuden kannalta negatiivisia vaikutuksia, vaan ehkä jopa positiivisia. Mennään yhteen keskeiseen kritiikkiin, jota julkisuudessa on esitetty. On sanottu, että te ette tehneet kattavia vaikutusarviointeja erilaisista vaihtoehdoista. Ja esimerkiksi soteministeri Kaisa Juuso, joka on ollut tässä taustalla asettamassa niin viittasi juuri tähän. Mutta kun te aloititte työtänne, niin oliko teidän toimeksiantona tehdä? syvällisiä vaikutusarviointeja. Meidän toimeksianto nimenomaan liittyy tähän lääketieteelliseen näkemykseen, josta tätä on, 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 on tehty. Nämä ryhmän, ryhmän jäsenet ovat kaikki palvelun tuottajia ja järjestämisen asiantuntijoita ja toimivat itse nimenomaan sillä erikoissairaanhoidon päivystyssektorilla ja erikoissairaanhoidon sektorilla. Ja tämä on tehty puhtaasti niin lääketieteellisestä näkökulmasta. Sairaaloiden sijoittaminen Suomessa on muutakin kuin lääketiedettä. Siihen vaikuttaa aluepolitiikka, elinkeinopolitiikka ja monet muut asiat, mutta se oli ihan tietoinen valinta, että että me emme tee karttaharjoitusta, vaan me teemme laskennallisen mallin siitä, mihin meidän väestön tarve ja, ja, ja riittävät. Ja, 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 muu vaikutusarviointi, niin kuin raportissa sanotaan, ja niin monien ryhmien kuuleminen oli tarkoitus sitten toteuttaa siinä säädösvaiheessa, siinä vaiheessa, kun on esitys, josta voi tehdä jonkunnäköisiä arvioita ja, ja, ja mielipiteitä esittää. Et ei pidä esittää mielipiteitä tyhjästä, vaan vaan, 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 esityksestä, joka on niin konkreettisesti kaikkien nähtävillä. Mutta eli kattavia vaikutusarvioita teiltä ei ole oletettukaan? Ei, vaiheessa. ei kattavia vaikutusarvioita. Ei, hmm. ei oletettu. Toki olemme käyneet hyvin paljon dataa läpi ja, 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 katsoneet tätä nimenomaan potilasturvallisuusnäkökulmasta, henkilöstön riittävyysnäkökulmasta ja siitä näkökulmasta, että mitä, näin, minkälaisia henkilöstömuutoksia näillä ehdotuksilla olisi. Tämä on pääajuuri koko tälle, tälle työlle on ollut henkilöstön ja osaamisen turvaaminen niissä toiminnoissa, joita meillä kullakin alueella on. No julkisuudessa tässä on esitetty aika paljon poliittisia mielipiteitä ja esimerkiksi sosiaali- ja terveysvaliokunnan SDP-taustainen puheenjohtaja Krista Kiuru luonnehti a tokissa työtänne suorastaan törkeäksi. Istuitte siinä vieressä viereisellä tuolilla. Miltä se tuntui? No mä en kokenut, että meidän työtä Arvioitiin törkeäksi. Nähdäkseni se oli, se oli poliittinen viesti, viesti hallitukselle, että heidän kunnianhimo on, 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 on kohtuuton ja, ja, ja tapa viedä asioita eteenpäin on, on, on törkeä. En ota siihen kantaa, mutta, mutta tuota noin, niin, niin uskon, että ministeri Kiuru ymmärtää, mistä tässä asiassa on kysymys ja on varmasti monesta asiasta eri mieltä, mutta uskon, että ei tässä sellaisia asioita ole, jotka, jotka niin kuin, eivät ole keskusteltavissa. Että Varmasti poliittinen päätöksentekojärjestelmä kykenee tästä löytämään sen hyvän ja tekemään siitä sitten sellaisen, sellaisen tuota noin, niin, niin johtopäätöksen, joka, joka, joka on, on poliittisesti mahdollisesti ja realistista läpiviedä. Niin, hän kuvasi tätä esitystä kuitenkin törkeäksi, mutta, mutta sama, samassa hengenvedossa antoi ymmärtää, että tässä on niin kuin hallitus vahvasti takana. Mutta joo, mennään eteenpäin. Tuota, itsekin tässä... Raportissa viittaatte siihen, että tähän mennessä näillä alueilla on ollut vaikeaa tehdä itsenäisesti päätöksiä tällaisista sairaalaverkoista ja päivystyksistä ja sitten toteatte, että sillä on ollut vaikutuksia myös siihen, että tällaisiin epätarkkoituksen mukaisiin ratkaisuihin esimerkiksi on jouduttu ostamaan kallista vuokratyövoimaa tai jopa peruspalveluita on saattanut vaarantua? Miten vakavasta asiasta tässä on kysymys, että alueella ei kyetä päätöksiin? No, tämä on tietysti se iso kysymys, että nyt kun me tehdään tulevaisuuden järjestelmää ja tulevaisuuden haasteisiin liittyvää järjestelmää, niin me eletään hyvin pitkälle tässä, tässä ajassa. Ja, ja meidän täytyy nyt hyväksyä se, se ennuste niin tietyllä tavalla, että, että meillä on alueita, joissa väestö ikääntyy huomattavasti, ja silloin se tarkoittaa, että se väestön tarpeet muuttuvat nykyisestä. Ja samalla se tarkoittaa sitä, että se työtä tekevä väestö ikääntyy, ja me emme saa sinne henkilöstöä samalla tavalla kuin aikaisemmin. Meidän täytyy valmistautua myös siihen vaihtoehtoon, että kannettu vesi ei kaivossa pysy, että me emme tule sinne väkisin sitä työvoimaa saamaan, ja silloin se palvelutaso pitää laittaa sille tasolle, jota se osa jonka se meidän osaaminen on mahdollista. Tämä ei ole kiva asia, mutta tämä on niin kuin, niin kuin fakta. Meidän lääketieteelliset mahdollisuudet ja hoitomenetelmät on muuttunut hirveän paljon. Me tarvitaan nykyisin huomattavasti enemmän investointeja kuin enemmän, ja me tarvitaan erityisosaamista. Ja tällä hetkellä meillä kaikissa sairaaloissa, joita meillä Suomessa on, niin meillä on ankara henkilöstöpula, joka vaikuttaa jo joka päivä siihen palveluun, jota me pystymme tarjoamaan. Jotakin täytyy tehdä. Tämä nykymallin jatkaminen ei yksinkertaisesti ole vaihtoehto. Hyvä. Kiitos haastattelusta, Petri Virolainen. Kiitos.